Moikka! Tätä Super Nintendoa, Super Famicomia, niin ostin kasan. Ja lähinnä sen takia, että halusin pari peliä, mitkä kiinnosti aidosti. Ja arvaatte, että toinen niistä oli tämä. Eli tämä on Drift King Shutoko Battle 94. Ja mähän olen tästä Shutoko Battlestä aikaisemminkin intoillut, miten mä tykkään niistä Dreamcastin versioista ja sitten siitä Xbox 360, mikä on Import Tuner Challenge nimellä Euroopassa julkaistu, niin mä luulisin, en ole ihan varma, mutta mä luulisin, että tää on nyt se ensimmäinen tässä sarjassa, koska mä oon sitä kakkososaa, se mulla on ollutkin, niin sitä on pelattu aikaisemmin, mikä on myös Super Famicomille, mutta tämä on nyt, ja katsotaan mitä tapahtuu. Ja kuinka päästään pelaamaan. Varmaan pitäisi practice, mutta silti mennään scenario. Ja oletetaan nyt, että se sitten tapahtuu siellä. Eli pikakertauksena tämä pelisarja on vähän niin kuin syntynyt siitä, että sitä Tokio kiertävillä moottoriteillä ja muillakin moottoriteillä on niin kuin ajettu enemmän tai vähemmän epävirallisesti kisoja. Ja sitten niistä on tehty tämmöinen juttu. Mutta nyt mä pelkään, että tämä on thick on the lore. Ja mun mielestä on nyt jopa niin, että on tulossa uusi. Kyllähän me halutaan manual transmission, noin paljon enemmän tehoa. Uusikin jakso tai osa tähän peliin, mikä tulisi myös PC:lle. Mutta en muista tarkkaan milloin. Niin se kyllä kiinnostaa, koska tässä on niin hauska, se uudemmissa peleissä nimenomaan se battle-systeemi, että sä pystyt niin kuin, että viet sen toisen niin kuin elinpisteet sillä, että johdat sitä. Mielestäni se on niin kuin tosi kiinnostava erilainen mekaniikka. Ja sitten se auton virittely ja kaiken maailman spoilereiden asentelu niin on vaan koukuttavaa. Ja myös silloin, niin kuin, siksi me ihastuin tähän Dreamcastilla aikanaan, että se näytti niin sairaan hyvältä se peli, ja se Tokio, vaikka ei se ihan täydellinen framerateiltä tää ollut, mutta kuitenkin aivan pelattava, ja sit mä oonkin ostellut näitä aina, kun on tullut vastaan, niin mulla on Dreamcastin ne molemmat versiot, ja itse asiassa sekä Japani että Euro, ja sitten on Pleikka kolmoselle on semmonen yksi osa, mikä on vähän enemmän, mutta siinä on niin enemmän manga-tyylistä se piirrosjälki, ja sitten käydään nämä nyt vaihtoehdot läpi. Tämä on tuunaus nyt selvästi. Eikö nyt mä nyt joo. Jos me painaa B-tä tuossa, kun tulee tuo kysymysmerkki. Ja
Ja tuolla on niitä vastustajia, joo. Tallennus. Selkeä. Ja sieltä päästään sitten ajamaankin. Nyt sitten mietitään, että kuinka vaikeat oikeasti on ne kontrollit. Ihan täältä LR vaan. Tää onkin koko ajan tämmöisessä kaksin pelitilassa. Voitko haastaa noita jotenkin? Ilmeisesti en. Tää on vaan. No, kontrollit on aika selkeät. Tää ei nyt ainakaan vaikuta olevan siellä niinku siellä Tokion moottoriteillä. Hack. Tätä on ihan mahdollista oppia ajamaan. Se ei tarkoita sitä, että minä sen oppisin, mutta se on mahdollista. Klippaspa se tosta. Hieno toi cinematic camera kyllä tuolla ylhäällä. Vaikka mä toivoisinkin, että peliruutu olisi vähän isompi, mutta tää nyt kuitenkin on Super Famicom, että ei se mopolla kuuhun mennä. No niin, final. Kyllä tähän pelisarjaan niin kuin vähän on tullut sitä lihaa luiden päälle. Ja nyt on pakko sanoa tosiaan, että olen suht nyt tässä vähän sillä pohjatiedolla taas liikkeellä, että en tiedä kuinka paljon, jos ketään on samaa porukkaa ollut tekemässä, mutta nimi on kuitenkin sama. Ja myös tuttu on tämä Type. Että ne kun autolisenssit on niin kun jätetty ottamatta ja sitten on tehty näitä Type-autoja. Okei, päästään ajaa jotain vastaan. Tätä vähän halusinkin.
Ja nyt tosta on se hyöty, että näkee vähän missä toi menee toi vihollinen, tosin se ei auttanut tossa, kun tekee typerän ohjausvirheen, mutta kumminkin. Ja puhutaan nyt vastustajasta, ehkä hän ei ole kuitenkaan meidän vihollisemme. Se ei ole kauhean nopea. Tämä Drift King jää vähän nyt peittoon tässä, koska tässä nyt varsinaisesti ei voi driftata. Tai sitten minä en vaan osaa sitä. No voi tässä driftata. Tosin sitten päätyy tuonne jorttiin. Sama viisi kierrosta taas. Noilla muilla autoilla on kittävä pienet hitboxit kyllä. Koska mä oon sitä mieltä, että mä vähän niinku osuin siihen. Ei se ollutkaan mikään. Mä katsoin äsken, että se olisi ollut joku vesialue, mutta siinä oli vaan paljon sininen lätkä tossa ton tolpan alapuolella jostain syystä. Tuolla on vettä, mutta ei sinne voi. Tuossa on aita edessä. Mikä on lohduttavaa tietysti. Vähän olisi kiva ymmärtää enemmän, mitä tapahtuu, mutta ei tää niinku ylittämättömän vaikeeta ole selvitä tästä. Ja nyt on se sanottava, että monessa pelissä, mitä on tässäkin testailla, on huomattavasti huonompi ajettavuus. Ja tässä on niin kuin joku tolkku tässä auton käsittelyssä. Mikä on tietysti ihan hyvä, kun tätä vissiin joitakin oikeiden kilpa-autoilijoiden tai muiden nimillä vähän niin kuin mainostettiin. Tosin ei sekään nyt aina mitään tarkoita, mutta joskus se jotain tarkoittaa. Nähdäänkö semmonen, uskallanko sanoa vai jinksaanko heti, että nähdäänkö semmonen, että mä niinku voittaisin tän. Ei olisi kannattanut sanoa mitään. Haha, goal, kyllä. Nyt kävi näin. Best läppikin vielä. Mitäs mä nyt sitten niinku saan tästä? Hyvin amigamainen biisi. Mutta totta kai SNESin kautta Sufami käyttää hyvin samanlaista systeemiä. Okei. Menihän tässä nyt aikaa. Mutta tämähän on ihan hauska. Kiva, että se on ihan oikeasti pelattavissakin jopa. Ja toi nyt tietysti tuolla Google Lensillä aika helposti kääntäisi noin vähän tekstit, mitä tuossa on. Katsotaan jotakin muuta vähän niin kuin tasapainoksi. No, Prörezua sitten pikkusen. Super Fire Pro Wrestling 3 Final Bout. Ja tässä juuri itseäni sivistin, että tästä pelistä on kaksi versiota. On Easy Type ja sitten on tämä Final Bout. Ja tietysti olisin vähän toivonut, että mulla on osunut se Easy tähän kasaan, mutta tämä oli nyt tämä normaali, joten eiköhän tästä luvassa taas nöyryytys, mutta
nämähän on kovia pelejä heidän mielestä, jotka asiasta jotain tietää. Exhibition match. Se voisi olla se. Tanky. One player versus computer player. A match. Jotain. Joo. Computer level on 1 ja näin. Nyt ei sano paljonkaan nämä. Mutta tuolla on hienot viikset. Mikäs se? Onko mä nyt jotenkin saanut tän siihen tilaan, että kuitenkin että pitäisi olla 2 pelaajaa? Näin ei ollut syytä olla. Elikkä siis valitsin kuitenkin jotain väärin siinä. Olisin halunnut tietokonetta vastaan. One player versus computer. Joo. Mä en luovu sitten viiksityypistä. Joo. Ja nyt mä saan sitten valita tän 2P. No okei, tota luchador-tyyppinen ratkaisu. En tiedä mitä painoin äsken, mutta... Katsotaanpa sitten. Ei katsotaan vähän edes, miten nämä kontrollit menee. Nyt sitten tosta se juoksee tuonne köysille. Nyt tosta se saa sitten pataansa. Joo, ei näin. Ei näin. Ja toi olisi tommonen aika vaativa. Joo, tää etenee aika lailla sillä lailla, kun nää aina etenee mun tapauksessani, että... Mistähän tää ääni kuuluu? Irtootko nyt siitä? En irtoa. Tää on hyvä tää tonne köysiin juokseminen kyllä. Ja taas kurnutetaan. Hei. Hei, ei. Painelen tässä kuumeisesti nappuloita ja kurnutus vaan jatkuu. Ton sain jotenkin niin kuin counteroitua, että sain tosta lyötyä. Tota sitten taas en. Au. Verta on vuodatettu. Joo, kyllä tästä tuli nyt. Löylytys. Tää on tavallaan, on ehkä aikaisemminkin sanonut, mutta tavallaan kiinnostava genre, koska tota noin, niin tässä voisi niin kuin tehdä aika villejä juttuja. Hei, nyt mä kurnutan sitä. Mutta tota, pitäisi ehkä ymmärtää ihan piiru enemmän tästä. Nyt tässä on vähän se ongelma, että kun toi tuomari on kanveesissa, nyt se ei enää oo. Kova biisi taas.
Siis mitä? Voitinko minä tämän lopuksi nyt kuitenkin sitten? Ei sentään. Olen loser. Tämä näyttää ihan jännittävältä, mutta en osaa pelata tätä yhtään. Ei se mitään, jatketaan samalla linjalla, koetaan jotain toista, mikä todennäköisesti ei käy millään tavalla järkeen. No, tässä pinossa oli kaksi tämmöistä patch slot-peliä. Itse asiassa nämä täyttää olla samaa sarjaa, mulla on vähän sellainen fiilis. Mutta tässä on nyt Big Ichigeki Patch Slot Daikou Ryaku. Ja jos ajattelitte, että äskeinen on räpeltämistä, niin wait till you see this. Tänne saisi tallennettuakin. Reset main power on off. No, ABY tekee jotain. Win 3, win. Tosta. Okei. Okay. Insert medal. Nyt me sitten... Medal. No, hulluna medalleja vaan. Kolme ja nyt sitten lähtee. Pitääkö itse pysäyttää nää? Kyllä. Mistä sitten medallia? Tuolta pannaan medal. Sitten vedetään alaspäin. Ja tosta pyssää toi. Tosta pyssää toi. Tuolta pyssää toi. Ai että. No niin, tuli voittokin. Miten se voitto sitten otetaan? Niin se meni kreditteihin tietysti. Ja sitten kun toi kreditit loppuu, niin sitten otetaan tuolta. Tämä on Exciting Game Machine muuten, jos ette huomannut. Itsehän tietysti huomasin. Kaksi päärynää ja marja ja markan. Okei, tuonne meni nyt niin kuin... Okei. Okei, sitä aina joskus ajattelee, että oma pelimaku on omituinen, ja onhan se. Mutta tätä en kyllä näe itseni pelaamassa kauheankaan pitkään. Kun kontrollit on, siis nämä. Miten tätä pääsee pois?
No tuolta. Katsotaan ihan vaan, että onko nämä kaikki pelit samanlaisia. Pitää osoittaa ymmärtämänsä kontrollit. Sitten pitää laittaa, tuolta pannaan medal. Se saa 50 medal kerrallaan. Sitten vedetään alaspäin. Stop, stop, stop. Joo. Ei ihan hirveästi. No sit heti jackpot. Mutta ehkä katsastamme nyt myös sen kakkososan tätä samaa peliä, koska se on tossa. Niin on sekin sitten. Mä nyt tarkistan vielä, että se on se, mutta näyttää hyvin samanlaiselta. Olin väärässä, koska tietenkin näitä sarjoja on useita. Äsken oli Big Itchy Keki Patchy Slot ja tämä on nyt sitten Jissen Patchy Slot Hishu. Hishuhu 2. Mä vaan naivisti ajattelin, että kun siinä on noita pelikoneita kannassa ja siinä on kaksi, että taas niinku sama asia. Tai siis on tää sama asia, mutta ihan eri peli. Tänne laitetaankin niinku medals täältä näin. Sitten vedetään alaspäin. Ja nyt onkin alhaalla nää. Uskomatonta. Ja tässähän on tosiaan Sammy tämän takana. Joka on nykyään Segan kanssa yhdessä. Tämä on silleen jännä. Niin kuin, että joo, mä tavallaan ymmärrän, että miksi joku pelaisi tätä, kun tämä simuloi sitä asiaa, mutta se, että niin kun sit taas, miksi pelaisi tätä, kun itse en näe ihan kauhean jännittävänä. Nyt tapahtuu jotain. Miksi tää? Tää oli joku bonuspeli. Niin, että kun se, kumminkin se ajatus varmaan useimmilla on se, että tästä voi niinku voittaa rahaa, vaikka siis eihän sitä voita. Eihän koskaan se palautusprosentti ei ole yli 100, mutta kumminkin. Niin, ja sitten, että jos tässä olisi täsmälleen sama softa kuin jossakin niissä niin kuin täsmälleen, niin sitten voisi niin kuin jotenkin ajatella jotain todennäköisyyksiä pyörittää tai näin, mutta kun ei se ole kuitenkaan, miksi se olisi. Niin sitten vaan semmoinen jonkunnäköinen niin kuin nikotiinipurukumityyppinen ratkaisu, että hakkaanpa nyt tätä sitten Super Famicomillani tätä slot-peliä, mutta selvästi tämä on jotakuta kiinnostanut, koska tässäkin pinossa näitä oli kaksi. Ja tämä ei edes ole mikään semmoinen jämäkasa jostain, vaan tämä oli semmoinen, että myyn nämä loput Super Famicom-peliini, kun ajattelin, että joskus näitä pelaisin, mutta enpä tule pelanneeksi. Ja ostin nämä kaikki sen takia, että siinä oli toi Sudoku Battle, josta yksinään pyydettiin useita kymmeniä euroja, ja tämä koko kasa maksoi 19 euroa, niin oli aika helppo matematiikka, että otan nämä pelit ja sitten tutkin niitä. Mutta onneksi Sudoku Battle oli hyvä, koska näiden muiden niin kuin pitkän tähtäimen peliarvo saattaa olla hieman kyseenalainen. Mutta ei siinä. Kiitoksia jälleen seurasta. Nyt onkin tullut paljon
tilaa, ja varmaan liittyy siihen Pleikka Vitos videoon, mikä oli yllätys suosittu noin niin kuin meidän mittakaavallamme. Ja muistutan tosiaan siitä, että nyt siellä Yle Areenassa on se Galaxin pelihuone, ja siinä on allekirjoittaneen asiantuntemusta jonkun verran mukana, olin säätämässä niitä pelikoneita, ja sitten niissä inserteissä, missä esitellään niitä pelikoneita, niin on aika paljon pelataanpa pätkistä sitä kuvaa. Ja myös käytännössä tämä sama laitteisto, joka on tässä käytössä, niin oli käytössä siellä, että saatiin se pelikuva talteen ja näin. Niin liittyy pelataanpaan, ja mun mielestä se oli aika kiva. Ja sitten vielä oli se hieno juttu tosiaan, että saatiin Dragon Slayer tuonne Suomen pelimuseoon sen avulla, kun Yle osallistui niihin kunnostuskustannuksiin. Että oli kiva juttu, käykää klikkailemassa niille käynnistyksiä, koska niitä nyt ilmeisesti, niitä ilmeisesti lasketaan nyt sitten, että onko se suosittu vai ei. Tämmöisiä Sufami-juttuja. Ensi viikolla muita juttuja. Moi!